Tervehdys ja tervetuloa meidän uuden YouTube-sarjan pariin. Mä oon Otto ja mulla on tämmönen pieni firma kuin Otto Works, missä ollaan erikoistuttu kilpa-ajoneuvoihin ja harrastajoneuvoihin. Ja tässä meidän uudessa YouTube-sarjassa onkin kyse aika laillakin legendaarisesta kilpa-ajoneuvosta kuin MK1-kodinen Ford Escortti. Ja tämä kyseinen kohde, Escortti, niin sillä jonkinmoista kilpailuhistoriaa on jo takana. Ja toivottavasti nähdään meidän tulevien jaksojen myötä sitä on myös jatkossakin. Eli jonkinlainen pelastusoperaatio tämä on kyseessä. Mutta varmaan pidemmittä puheitta, jos teitä kiinnostaa tällainen autojen rakentelu, niin pistä kanava seurantaan ja hyppää meidän kyytiin. Tästä se lähtee. Lähdetään hakemaan Aihioa hallille. Perjantai-aamu ja aurinko paistaa, pikkupakkasta. Aika mukava keli lähtee pienelle ajelulle. Mä heitin autotrailerin tässä Viljakkalassa perään ja nyt lähden paukuttaan tuohon naapuripitäjään Hämeenkyröä kohti, niin mennään hakemaan sieltä yksi Escortti kyytiin ja tuodaan se sitten pajalle ihmeteltäväksi. No niin, Escortti saatiin vinssailtua kyytiin ja lähdettiin tästä painaan takaisin Viljakkalaa hallia kohti, niin saadaan auto sisälle ja päästään vähän hypistelee ja tutkiskelee sitä enemmän. En oikein itsekään enää muistanut missä kunnossa auto on tällä hetkellä ja sitähän ei sitten vielä tiedä, että minkälainen sitten tulee. Mutta mennäänpä hallille kattoo vähän, minkälainen naare on löytynyt.
olisi eskortti saatu verstaalle toimitettua. Mä otin nyt vielä eskortin käymään ulkosalla, niin huuhtastaan sitä pikkusen ennen kuin otetaan se tohon työn alle. Voidaan tästä nyt tämmönen pieni ensisilmäily ottaa kaunottareen. Täällä on ollut vähän asukkaitakin näköjään. Onnestaan ei oo ketään kotona. Vois tulla muuten meikäläiselle vähän kiire. Siinä on polttoainejärjestelmää ja on pissapoikaa, on kaikenmoista. Hieno systeemi. Sinne on joku vähän niinku alkanut ja rakenteleenkin, on pyöränkoteloa tehty ja turvakaaria on vähän lisäilty ja kaikenmoista. Tutkaillaan sitä sitten vielä tossa paremmin, kun mä saan sen sisälle ja nosturille. No nyt on sitten ainakin kaikki paikat kasteltu. Sitä en tiedä kuinka puhtaaksi se tuli, mutta otetaan se nyt sisälle kuivattelee ja aletaan sitä sitten tutkii vähän paremmin, kun se siitä kuivahtaa. No niin, nyt vähän parempaan esittelyyn sitten. On se kaunis MK1 Escort. Tosiaan sain tästä kilpailuhistoriaa. Tällä autolla on ensimmäiset kilpailut tiedossa vuodelta 1981. Ja oliko muistaakseni 2005 vuoteen asti ainakin tiedossa tällä kilpailut. Eli historiaa on ja aika pitkältäkin. Tosiaan täältä puuttuu jotain oleellista. Sinne täytyisi varmaan jonkinlainen moottorivaihteisto, siihen liittyvät komponentit valita ja asentaa. Se on vielä kysymysmerkki, mitä me sinne laitetaan. Sitä kysytäänkin vähän teiltä jeesiä, kuuluuko tämmöiseen autoon vanha kenttimoottori
Pitäisikö sen laittaa OHC, kenties Duratec. Se olisi jo aika raju valinta, mutta jotainhan sinne täytyy laittaa. Pyöränkotelot on siistit, todella siistit. Perinteiset eskorttiruostekohdatkin on ihan täysin ehjät. Jonkinnäköiset ilmeisesti Bilsteinin tolpat siellä on vähän säädettävää tukivarttakin. Ihan asialliselta vaikuttaa näin lähtökohdaksi. Kurkataanpas tonne takapyörän koteloihinkin, näkyy kyllä todella huonosti, mutta sinnehän on joku seppä alkanut ja veisteleen isompia pyöränkoteloita ja on sitten tehnytkin niistä kyllä isot. Isot täytyy sanoa. Iskaritornit on myös siihen rakenneltu. Kurkataan sisälle sitten. Jos me saadaan ovi auki tosta noin. Turvakaaret tosiaan on siltä vuodelta 81. Oviputket on melko hauskat. Mä luulen, että me tehdään niille jonkinmoista päivitystä. Täällä on joku jo aloittanut vähän päivittämisen, on ristikon tehnyt tuohon taakse. Siinä onkin semmonen kans selviteltävä juttu näiden kaarien suhteen. Täytyy varmistella asioita, mitä näille saa tehdä ja mitä kannattaa tehdä. Mutta kyllä mä luulen, että me ainakin oviputket muutetaan ja pistetään niitä toiset kaveriksi kyllä siihen ihan oman turvallisuudenkin takia. Tämmönen ihanuus. Siinä on vähän taka-akselillekin tehty tilaa. Ja tosiaan tossa näkyy noin linkkikotelokkin, mitä on alettu siihen veistelee. Tää on aina vähän jatkaa tommosta, mitä toinen on aloittanut, niin se ei oo kaiken mieluisampaa hommaa, mutta toivotaan, että siinä on ollut jonkinmoista ajatusta pelissä. Sillä kuka niitä on sinne alkanut tekemään, niin siitä olisi kohtuu helppo lähteä sitten jatkaa. Mutta nyt päästään autoa vaikka vähän ylöspäin vielä, kun se on tuossa nosturilla nyt, niin kurkataan vielä sinne allekin. Joo. Näyttäisi oleva alkuperäinen taka-akseli. Täällä on näköjään linkin korvakkeita jo vähän siihen alettu suunnittelemaan niinku noita linkkikoteloitakin. Lehtijousut on paikallaan. Levyjarrut, joo. Tässä sitten tullaan taas siihen uuteen kysymykseen, eli riippuen tietysti vähän meidän moottorivalinnasta ja käyttötarkoituksesta, niin mitä me tolle taka-akselille tehdään, että vaihtuuko se, laitetaanko sinne Volvon akseli, Atlasta, mitä sinne laitetaan, vai pärjätäänkö me tuolla alkuperäisellä. Hyviä kysymyksiä, niihin kaivataan ehkä teiltäkin vähän mielipidettä. Mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että positiiviset yllätykset jatkuu tän auton osalta. Tää pohjahan on tämmöiseksi vanhaksi kilpuriksi niin aivan sanonko, että tosi hyvä.
tosi hyvä. Ai että. Tästä on kyllä ihan... Sanotaan, että Otolla on kyllä ihan hyvä mieli lähteä tästä kyllä värkkäilemään. Nyt alkaa olemaan ensimmäinen jakso paketissa meidän YouTube-sarjasta. Mä koitin siinä nyt vähän avata teille, että no ensinnäkin, että minkälainen auto meillä on tässä nyt kyseessä ja mitä mahdollisuuksia meillä on, mitä me tästä tehdään ja vähän missä kunnossa tämä nyt lähtökohtaisesti on. Tää on ainakin omasta mielestäni niin kyllä niin kuin tosi hyvä aihio. Odotin kyllä henkilökohtaisesti vähän huonompaa lähtökohtaa, mutta siis pelleetänsä hienossa kunnossa ikäisekseen. Harvoin nämä vanhat ralliautot, varsinkin milloin on kilpailtu, niin pohjat on niin ohuet, hiekkapuhallutut, että niitä on huono lähteä kyllä leipoon kuntoon enää, mutta tää on tosi hienossa kunnossa. Ja sitten me kaivattais vähän teidän apua sen suhteen, että mikä voimanlähde me laitetaan, eli mikä on meidän moottorivalinta, mitä tehdään taka-akselille, vaihteisto, onko vaihteistoideoita. Ne kaikki on kulkee sitten vähän niin kuin käsi kädessä, että jos päädytään johonkin tehokkaaseen moottoriratkaisuun, niin silloinhan se auttamatta vaikuttaa myös vaihdelaatikkovalintaan ja taka-akselistovalintaan. Sitten taas jos mennään pienellä vakiomoottorilla, niin esimerkiksi tämä nykyinen taka-akselisto varmasti on riittävä siihen hommaan. Mutta kaivattaisiin teidän ideoita siihen kyllä mielellään ja tulevissa jaksoissa sitten seuraavassa jaksossa sitten täytyisi varmaan olla jo moottorivalintaa vähän selvillä, että päästäisiin niin kuin tekemään taka-akselistoa ja kaikkea siihen liittyvää. Päästäisiin konkreettisesti tekemään jotain itsellä ainakin kärppylä syyhyä, että olisi hieno päästä kyllä auton kimppuun jo. Mutta eiköhän me tulevaan seuraavaan jaksoon niin saada ihan konkreettista auton rakennustakin videolle. Sitähän varten meidän YouTube-kanava tai sarja on tehtykin. Ei pelkkää tämmöistä fiilistelyä ja öpötystä, vaan ihan konkreettisesti tekemistä. Noin, ei mitään. Minä kiitän teitä kauheasti, kun olette viittinyt katsella loppuun asti videon ja kommentoikaa ihmeessä, että mitä moottoria, mitä taka-akselia, vaihteistoa, mitä laitettaisiin, mitä me tästä autosta tehdään. Tuleeko historiikkikilpuri kenties siviiliin vai F-ryhmäläistä Pro F. Sinne kommenttia. Kiitos.